Nyt Siinähän se katsotko ampperi tasaa vielä. on niin, se on 45. Niin, herpalaista. Ero. Joo. Kaapeliportti. Oo, menikö yli? Meni yli. Oho, pitää panna 200 uudessa. Mitä? Ei oo totta. Virtaako? Ei oo totta. Sano sitten kun pitää juosta. 88 ampperi. Se vois pitää 89 ampperi. Koko ajan nousu. Joo. 90. Montako amperia se imasee tosta niinku... Mitähän se nyt sanoo, kun me nykäsen tuosta? Että lyötikö takas? Mitäs se nyt lähtee? Pensat on poissa ja... Ei oo kaasaria ollenkaan. Ei oo kaasaria, niin ei voi mennä pensaan. No estää sitten tosiaan. Niin sulla on se oma tuonne polkki. Mitäs se nyt päästään takas? Että sitten käynnistys virtaa. Ai perkele. Tää on perkele. Joo. Puuttuu kato kipiä. Oho! Nyt se kyllä tulee takaisin. Nyt se kipiä Löytyyhän se kipiä. Saanko teillekin mahdollista? Saatana. Korvat soi. Takaa tuli suoja kajaa. Olisikohan pitänyt pikkusen